Terve Mari. No terve Maria. Tervetuloa haastateltavaksi. Kiitos. Ootas, mun pitää klikata täältä toi continue. Noin, suostun haastateltavaksi ja äänitettäväksi. Joo. Okei, loistavaa. No, ihan mahtava juttu, että sulla oli aikaa tulla haastateltavaksi. Ja mä ajattelin nyt kysyä sulta muutamia semmoisia kysymyksiä ja saat ihan valita, kuinka pitkälti ja laajalti haluat niihin vastata. Joo, mä pelkään, että tästä voi tulla pitkä, jos mä saan valita. Eli keskeytät sitten ihan tarpeen mukaan. Hei, kiitos tosi paljon, kun sain tulla. Tosi hauska olla täällä tänään. Joo, ja sun nimi siis on Mari ja sukunimi on Nikonen, mutta kertoisit sä vähän, että millainen tausta sulla on? Me ei tunneta ennestään. No me ei tunneta ennestään, se on totta. Mä oon siis taustaltani suomen kielen maisteri. Mä oon opiskellut Helsingin yliopistossa suomen kieltä ja kielitiedettä ja vähän kirjallisuuttakin ja nyt sitten viimeisimpänä vihdoinkin pedagogiikkaa. Ja eli mä aloitin opettamisen 2008, jolloin mä en ollut vielä edes valmis kandi. Mä olin vuoden tai 2 vuotta opiskellut yliopistossa silloin. Ja sitä ennen yliopistoa mun tausta on semmoinen, että mä oon ollut ulkosuomalainen. Mä oon viettänyt lapsuuteni Belgiassa. Ja mulla on mun äidinkieli on siis suomi, mutta mä oon käynyt koulun ranskaksi ja englanniksi. Eli mulla on 3 tämmöistä rakasta kieltä. Ja sitten musta aina tuntuu, että mä en osaa pitää niistä kunnolla, niin siksi mä menin opiskelemaan yliopistoon suomea, että mä oppisin että miten tätä kieltä oikeasti pitää käyttää. Ja sit siellä yliopistolla mä opin, että ihan niin kuin sitä voi käyttää ihan niin kuin itse haluaa. Semmoinen. Ja sitä mä haluan opettaa kaikille. Joo, kuulostaa ihan mahtavalta. Mä tuossa aamulla soitin juuri Belgiaan sattumalta. Hauskaa. Joo, viritellään yhtä projektia siellä. Joo, se on hieno ja hassu maa. Joo, siellä ainakin tuntuu olevan tosi osaavia ihmisiä ja kun nyt ajattelee tätä suomen kielen opetusta, niin siellä on flaamin kielen opetuksessa hyvin samankaltaisia kokemuksia verkkokoulutuksessa. Joo. Mutta ei mennä siihen. Mitä työtä sä teet tällä? Niin, siitäkin voisi puhua, mutta mitä työtä sä teet tällä hetkellä? No, tällä hetkellä mä oon suomen kielen opettaja. Mä opetan suomea toisena kielenä mun oman yrityksen kautta. Eli mä perustin oman toiminimen vuonna 2018 elokuussa, mutta mä aloitin tämmöisenä kevytyrittäjänä jo yli vuotta aikaisemmin. Eli vuodesta 2017 mä oon ollut jonkunlainen yrittäjä. Ja pitkään mä opetin samaan aikaan oppilaitoksessa. Joo. Mutta nyt sitten ihan aikataulu ja tämmöisistä perheen aikataulusyistä, niin mä oon nyt sitten ryhtynyt koko päivä yrittäjäksi, koska se on joustavampaa. Joo. Niin ihan siis kesäkuussa aloitin tämän kokopäiväisen yrittäjyyden ensimmäistä kertaa. Et aikaisemmin mulla on aina ollut joku 2 päivää viikossa tai 3 päivää viikossa oppilaitoksessa. Et tämmöinen uusi yrittäjä, uusi vanha yrittäjä. Sitten vaan onnea matkaan. Yrittäjyys Kiitos. On iloinen asia, joskin siinä on joskus vähän mutkia matkassa. Joo, eli mun yrityksen kautta mä teen siis suomen kielen yksityisopetusta ihan kasvokkain Helsingissä ja sitten tällä tavalla niin kuin me nytkin jutellaan netissä ja sitten mä oon nyt aloittamassa verkkokursseja pikkuhiljaa. Vink kaikille kuuntelijoille. Niinpä. Mariin voi olla yhteydessä, tulla puolella. Joo. No hei Mari, millaiset työtehtävät sulle sopii parhaiten? Mulle sopii parhaiten vaihtelevat työtehtävät, eli semmoiset, että mä saan tehdä paljon erilaisia asioita, mutta että niitä kuitenkin yhdistää joku isompi teema.
Ja sitten semmoiset, että on joku selkeä aikataulu ja selkeä rakenne. Että tämä opettaminen toimii aika hyvin, kun kalenterissa on, että ketä opetetaan ja milloin. Semmoiset, että mä saan olla ihmisten kanssa tekemisissä, mutta myös, että mulla on semmoista introverttiaikaa työpäivässä, että mä saan suunnitella kaikessa rauhassa opetusta. Joo. No oikeastaan sä vähän jo vastasitkin mun seuraaviin kysymyksiin, mutta ehkä sellainen, että missä sä olet niin kuin oikein erityisen hyvä? Milloin sä olet parhaimmillas? No niin, tuossa tulikin oikeastaan. Toisaalta silloin, kun mä saan olla ihmisten kanssa tekemisissä, saan tavata ihmisiä, saan kuunnella ihmisiä ja inspiroitua siitä, mitä he kertoo mulle. Ja sitten toisaalta sitten, kun mä saan mennä ihan omaan pieneen kolooni ja miettiä rauhassa, että mitä mä teen. Ja silloin mä yleensä keksin uusia asioita. Mä oon aika luova ihminen, niin sitten mä katsoin. Sulla on siellä seinällä. Soitatko sä noita instrumentteja? No nämä johtuu oikeastaan, täällä meillä on hirveästi, mä oon mun ja mun puolison työhuoneessa, niin mun puoliso on muusikko. Niin hän on kitaristi ja soittaa muitakin kielisoittimia muun muassa. Siellä näkyy mandoliini ja balalaikka ja mitä siellä ukulelea löytyy. Joo. Mutta kitaristi hän on siis pääasiassa, mutta mä soitan sitten ihan harrastuksena kitaraa. Okei, joo. Ja laulan vähän ja huonosti ja usein ja paljon. Minäkin tykkäisin mielelläni laulaa, mutta kukaan ei halua kuulla. Voi ei. Ootko varma? Kyllä mä luulen, mutta täällä Lahdessa on laulamattomien kuoro ja mä oon miettinyt, että mä liityn siihen. Joo. Mut kuule, palataan taas tähän, niin nyt kun sä oot aloittanut juuri yrittäjänä, taikka sä oot ollut jo aikaisemmin vähän, mutta nyt sä olet ihan kokonaan, niin miten sä huolehdit sun hyvinvoinnista? Miten mä huolehdin mun hyvinvoinnista yrittäjänä? Mä yritän varmistaa, että mulla on mahdollisimman paljon vapaa-aikaa, että kalenteri olisi niin tyhjä kuin mahdollista, kuitenkin niin, että siellä on jotain, että ei myöskään ole niin kuin ihan tyhjä kalenteri. Ja sitten mä vietän paljon aikaa mun perheen kanssa, mulla on 1,5-vuotias poika ja ihana muusikkopuoliso ja sitten mä tykkään urheilla ja soittaa ja mitä ikinä mä keksinkään kirjoittaa. Tehdä ihan muita asioita kuin töitä. Mutta aika paljon kantaa se, että kun työ on kivaa, niin sitten sitä niin kun jaksaa tehdä. Mutta siinä pitää huolehtia siitä, että ei tee liian paljon. Niin. Juurikin näin. Sitä hyvin helposti, jos rakastaa sitä, mitä tekee, niin tekee liian paljon. Mutta tosi hyvä. Muista pitää se balanssi siinä, että se on tosi tärkeää, erityisesti kun tekee verkossa ja sitten yrittäjänä on se kiusaus aina ottaa enemmän töitä. Enemmän ja enemmän, niinpä. Joo. No mun seuraava kysymys onkin, että mikä on parasta tai pahinta sun työssä, mutta ehkä nämä haasteet siinä olikin, mutta tuleeko sulle mieleen jotain muuta sellaista, että millaisia haasteita sulla nyt tässä tilanteessa on, kun oot alkamassa täysaikaisesti yrittäjänä? No kun mä mietin sun kysymystä, että mikä on pahinta mun työssä, niin mä melkein, tai mikä on parasta ja mikä on pahinta, niin ne on melkein niin kuin sama asia. Toisaalta parasta on vapaus. Saa tehdä ihan mitä haluaa, mutta toisaalta pahinta on sitten se vapaus. Eli saa tehdä ihan mitä haluaa. Siihen liittyy semmoinen niin kuin epävarmuus ja pelko, jonka kanssa joutuu olemaan. Että aina kun lähtee miettimään jotain uutta konseptia ja on innoissaan siitä, niin sitten on tosi inspiroitunut ja sitten seuraavana päivänä tulee semmoinen melkein niin kuin krapula, että voi ei, mitä mä oikein ajattelin, ei kukaan halua tulla tämmöiselle verkkokurssille ja en mä voi lanseerata tätä ja en mä osaa graafista suunnittelua. Niin se on niin kuin se pahin, se semmoinen itsensä epäily ja epävarmuus. Mä sanon niitä, mulla on niille nimikin, mä sanon niitä aivonäädiksi.
aivonäätä, tämäpä Joo. mielenkiintoinen. Joo, sehän on hyvä. Ei ole mato eikä. Ei. Joo, kyllä. Ja mä ajattelen, että kun me kuitenkin kaikki tehdään omalla persoonalla tätä työtä, niin se riittää, mitä on ja mitä ehtii. Ja Niinpä. ollaan ylpeitä siitä. Niinpä. Sitä pitää joka päivä itsellensä sanoa, että ei tarvitse olla jotain, mitä ei ole. Kyllä, kyllä. Ja ei saisi koskaan verrata omaa tekemistä. Ja aina vertaa. Aina sitä katsoo, että oi, tuolla on tommonen hieno, miksi mulla ei ole noin hieno. Ja vaikka ihan höpö. Kyllä. Eihän sillä ole mitään väliä oikeasti. Tästä hyvänä aasinsiltana nyt sitten seuraavaan asiaan. Eli tuleeko sulle mieleen joku sellainen asia, mitä sä olet työssä tehnyt, josta sä olet erityisen ylpeä? No on moniakin asioita. Tällä hetkellä, just nyt, niin mä oon erityisen ylpeä siitä, että mä oon uskaltanut lähteä tähän koko päiväyrittäjyyteen ja että se on lähtenyt niin kuin rullaamaan. Mä oon saanut siis nämä kysymykset etukäteen ja mulla oli kaikkea hienoa mietittynä, mutta mulla ei ole kirjoitettuja muistiinpanoja niistä, niin mä en nyt just muista mistä muusta mä oon erityisen ylpeä. Mutta siitä, että mä oon ollut rohkea, että mä oon uskaltanut tehdä asioita, mitä mä haluan tehdä ja olla rohkea ja lähteä rakentamaan itselleni sellaista työelämää, mitä mä haluan tehdä. Ja niin, uskaltanut tutustua ihmisiin ja uskaltanut luottaa ihmisiin, että voi uskaltanut jakaa asioita, niin silloin on usein paljon vahvempi, kun jakaa ne ilot ja surut jonkun toisen ihmisen kanssa, eikä vaan niin kuin pidä niitä tälleen itsellään sisällä, että pitäisi olla niin kuin jotenkin joku täydellinen ulkokuori tai näin. Siitä mä oon aika ylpeä. Joo, ja sitä kulttuuria voisi kyllä jakaa kaikille muillekin, että ollaan yhdessä tekemässä sitä tavalla tai toisella. Että onneksi semmoinen kulttuuri on olemassa ja se on aika vahva. Ei se ole kaikkialla eikä kaikilla, mutta sekin, että mä oon nyt täällä, mua vaan pyydetty tänne Gimaran sivuille juttelemaan, YouTube-kanavalle juttelemaan, niin se on jo yksi esimerkki mun mielestä tämmöisestä kulttuurista. Joo, ja hei, tuossa nyt kun Mari sanoi, että ei muista kaikkia asioita, mitä oli pohtinut aikaisemmin, niin te voitte kysyä Marilta chatista, ja myöskin Mari, sä voit vastata siellä chatissa, taikka sitten jos sulle tulee myöhemmin mieleen jotakin, niin ei tarvikaan nyt muistaa kaikkea. Niinpä, hyvä pointti. Meillä on täällä tosi monta seuraajaa, jotka haluaa oppia lisää suomea, niin sä kerroit jo tuossa aikaisemmin vähän, että sulla on nyt alkamassa uusi nettikurssi ja sä myöskin tarjoat privaattitunteja, niin haluaisit sä kertoa tai esitellä jotakin niistä lisää vielä? No, noissa yksityistunneissa niin mä oon vähän semmoinen suomen kielen henkilökohtainen tuki-ihminen, mut voi palkata siihen hommaan. Ja usein opiskelijoiden kanssa me tavataan esimerkiksi kerran kuukaudessa tai kerran viikossa tai mikä vaan sopii opiskelijan aikatauluun. Ja sitten mietitään yhdessä, että mitkä on ne tavoitteet ja miten niitä kohti edetään. Se on yksi mitä mä teen. Ja sitten toinen on tämmöinen, tosiaan nämä verkkokurssit on mulla uusi juttu ja mulla on nyt elokuussa alkamassa tämmöinen kurssi, jonka nimi on Puhetta. Se on puhumisen ja kuullun ymmärtämisen kurssi tasoille B1 ja B2. Eli kun tätä keskitaso plus opetusta on hirveän vähän edelleen suomenkielistä saatavilla, että alkeistasoa löytyy ja ykiin asti löytyy, mutta sitten usein sen jälkeen opiskelijoilla on vähän, että no mitä nyt? Kyllä. Niin mä haluan auttaa tarjoamaan lisää asioita keskitasolle ja edistyneille. Joo, ja sitä meiltäkin kysytään eniten ja aika usein joudun ohjaamaan eteenpäin. Mutta mitäs sitten, jos meillä on joku kuulija täällä, jolla ei ole vielä B1, niin onko se ihan ehdoton se kriteeri?
No tälle kurssille melkein oikeastaan on, mutta Joo. tämä on pienryhmäkurssi, missä on me tavataan siis Zoomissa kerran viikossa. Tälle kurssille mä en halua hirveän paljon ihmisiä edes, koska mä haluan tutustua kaikkiin ja antaa henkilökohtaista palautetta. Niin tälle kurssille valitettavasti totta kai voit tulla kokeilemaan mukaan, että mä en järjestä mitään kielitasotestiä, ei tarvitse olla todistusta, että voi tulla kurssille. Ja jos on epävarma omasta tasosta, niin voi tulla juttelemaan, voi laittaa mulle viestiä ja voidaan katsoa, että mikä se sun taso on. Että tämä on hyvin, niin kun kaikki on henkilökohtaisesti sovittavissa ja järjestettävissä. Että kun tekee pienen yrittäjän kanssa töitä, niin sitten huomaa, että kaikki on joustavaa, että ei ole kauhean niin kuin semmoista jäykkää rakennetta, mitä meidän tarvitsisi noudattaa. Joo. No sä kerroit jo, että nämä on puhetta, eli keskustelu on ainakin yksi menetelmä, mutta onko sulla jotakin erityistä menetelmää vielä sen lisäksi, jonka haluaisit kertoa? No me keskitytään siellä kurssilla aika paljon niin kuin siihen, miten puhumisen ja kuullun ymmärtämisen taidot, että miten ne on oikeasti semmoinen paketti, mitä ei voi erottaa toisistaan. Ja mun mielestä yksi semmoinen avainjuttu, mihin keskitytään liian vähän usein suomen kielen kursseilla, on ihan ääntäminen. Millainen on suomen kielen intonaatio, millainen on suomen kielen rytmi. Mä oon tätä tutkinut jonkun verran. Se ihmiset, kun sanoo suomen kielen ääntäminen, niin ihmiset usein ajattelee, että aksentti pois on se tavoite, mulla ei saa olla aksenttia. Mutta se ei ole ollenkaan mun mielestä se tärkeä juttu, mitä se ääntäminen tuo, vaan se, että kun sä saat kiinni siitä, että millainen melodia millaista musiikkia suomen kieli on, millainen se melodia on, millainen se rytmi on, niin sä alat ymmärtää sitä puhetta, mitä sä kuulet, hirveän paljon paremmin. Ja mä uskon, että just tässä keskitasolla, just B1-tasolla, niin se on usein semmoinen yksi avain, mikä avaa niitä seuraavia. Joo. Voi kuulostaa ihanalta. Se on se, mitä mä tarjoan. Ja sun erityisyys ehkä, että mä olen ihan samaa mieltä, että sitä tarjotaan aivan liian vähän. Eli se ei oikein ole muotia ollut nyt viime vuosina. Ei ole ollut, ja mä olen itse myöskin puhunut sen puolesta joskus aikaisemmin, mutta ehkä siinä niin kuin jo ihan alkuvaiheessa, että sitten tässä vaiheessa juuri tämä, mitä sä kerroit, että se melodia ja miten siihen pääsee uimaan sisään siihen kieleen, niin Kyllä. Joo, hienoa. Ja se on niin kuin pitkä prosessi. Että ideaalitilanteessa meillä on ihan, silloin kun mä opetan alkeisoppijoita, mulla on yksityistunneilla myös ihmisiä, jotka lähtee ihan nollasta. Niin ja olen monta vuotta opettanut alkeiskursseja, niin totta kai ideaali on se, että alusta asti me opetellaan sitä, mutta sen voi ottaa milloin ei ole koskaan liian myöhäistä ottaa sitä ja hioa sitä puolta. Sekin varmasti rohkaisee ja kannustaa monia, jotka on epätoivoisia, kun suomi on kuitenkin niin melodinen kieli ja siihen ei pääse ihan heti. Niin on, ja Suomella on semmoinen maine jotenkin, että suomen kielen intonaatio, jos googlettaa suomen kielen intonaatio, niin tulee kaikenlaisia tuloksia, että Suomessa ei ole intonaatiota ollenkaan. Niin, mikä ei pidä paikkaansa. Mikä ei ole totta, vaikka meillä ei ole jotain erityistä kysymysintonaatiota niinkään ole, niin meillä on kuitenkin, siinä on omanlaisensa rytmi siinä kielessä ja se on tosi rytminen kieli. Kyllä. Mulla on vielä 2 kysymystä. Toinen on ihan pieni ja nopea, mutta tämä toinen on sellainen, mistä mä olisin kovin kiinnostunut. Eli millainen opiskelija tai kielen oppija sä oot ollut itse? Tämä oli ihana kysymys mun mielestä siellä heti kun mä kuulin tämän kysymyksen, kun tosiaan Marja lähetti mulle nuo kysymykset etukäteen, niin mä olin, että wow, tämä on asia, mistä voisi puhua tosi pitkään. Mä oon kielenoppijana vähän semmoinen kaksijakoinen. että mulla on niin kun, toisaalta tämmöinen niin kun rohkea, ekstrovertti kielenoppijapuoli, että mä vaan niin kun, kielen opiskelija, että mä vaan menen ja teen asioita ja puhun huonosti ja kaikki vaan niin kun
uskallan tehdä. Ja sitten musta on toisaalta sellainen perfektionistipuoli, että mä oon ihan niin kuin blokissa ja paniikissa ja ihan silleen niin kuin jumissa, että mitä jos mä teen jonkun virheen, apua, kauheata, mikä stressi, mitä jos mä en ymmärrä, mitä tapahtuu. Se on jännä semmoinen, niin kuin, silloin kun mä opiskelen jotain kieltä, mitä mä en osaa kauhean hyvin, niin silloin mulla vaihtelee, että on semmoisia superpäiviä kielenoppijana ja sitten on semmoisia päiviä, kun tuntuu, että mun kielitaitotaso putoaa sinne nollaan. Ja ne on just näitä perfektionismipäiviä. Vähän tämmöinen duaalitilanne. Ja se riippuu, että mikä kieli on kyseessä. Et esimerkiksi espanja on semmoinen kieli, että antaa mennä vaan ihan sama, jos tulee virheitä. Ja mä osaankin espanjaa aika hyvin. Joo, ja mitäs ranska? Sitten ranska on semmoinen kieli taas, että kun mä oon oppinut sitä lapsena ja mun pitäisi osata sitä tosi hyvin, jos mä vietän 1 viikon niin, että mä puhun ranskaa vaan koko ajan, niin silloin mä oon siellä C-tasolla. Mutta nyt mä en oo C-tasolla. Se on ihan ruosteessa, se on pudonnut tosi alas. Joo. Ranskassa mä oon hirveän perfektionistinen ja hirveän silleen, että voi ei, nyt meni väärin ja mä en uskalla sanoa mitään. Niin tää kieli, minkä mä oon oppinut lapsena, niin se on mulle vaikeampi tavallaan toinen kieli, minkä mä oon oppinut sitten aikuisena. Joo, tunnistan jotakin samaa tuossa, mitä sä kerroit, mutta mä ajattelen, että kun sulla on tollainen kaksijakoinen näkemys siihen, niin sä pystyt ymmärtämään ehkä sitten 2 tyyppisiä opiskelijoita tai varmasti useamman tyyppisiä opiskelijoita paremmin. Näin mä ainakin toivon ja näin mä ajattelen ja tästä mua usein myös kehutaan, että mä ymmärrän opiskelijoita kanssa, joilla on niin kuin erilaisia vaikeuksia ja taustoja kielten kanssa. Et mä en niin kuin oleta, että tämän pitäisi olla helppoa. Mä oon myös opiskellut unkaria 1 vuoden ihan vaan sen takia, että mä ymmärtäisin, miltä tuntuu opiskella suomea. Ja siellä on, Unkarissa on oikeastaan, vähän riippuu miten lasketaan, mutta 3 nominityyppiä. Ja mä en vieläkään osaa niitä. Se on ihan kauheata. Joo, mä oon kanssa vähän opiskellut sitä ja se on kyllä aika hankala. On. Joo. Okei, mutta me voitaisiin keskustella varmaan pitkäänkin, mutta nyt aletaan olla finaalia lähellä ja ihan viimeinen kysymys, eli se sun teesi. Mikä on sun teesi opetuksessa? Teesi opetuksessa on semmoinen, että suomen kieli on sun. Suomen kieli, mä haluan kaikessa opetuksessa mä haluan näyttää, että kieli on oikeasti semmoinen, että sä voit ottaa sen ja sä voit tehdä sillä ihan mitä sä itse haluat. Myös silloin, kun sä et osaa paljon kieltä. Myös silloin, kun sä osaat vasta hei, moi, mitä kuuluu, 1, 2, 3. Niin silloinkin jo se on sun ihan oma kieli ja sä voit leikkiä sillä, sä voit tehdä sillä mitä sä haluat. Ja kukaan ei voi tulla sanomaan sulle, että tää on niinku, että noin ei saa tehdä, koska kieli on meidän kaikkien. Kiitos paljon, Mari. Aivan mielettömän hieno teesi. Ja nyt olkaa rohkeasti yhteydessä Mariin, koska Mari tarjoaa nyt ihan uutta verkkokurssia ja myöskin, jos yksityistunteja haluatte, niin Mariin voi olla yhteydessä ja tässä chatissa voitte keskustella myös asiasta. Joo. Kiitoksia laitan paljon. Vaikka sinne chattiin mun linkin mun blogiin ja mun sivuille. Mun sivut on semmoiset kuin Ask a Finnish Teacher, eli englanniksi aika paljon mennään, mutta suomeksikin löytyy tietoa. Joo, loistavaa. Ja kiitos kaikille kuulijoille ja nähdään taas. Moi Kiitos. moi. Moi moi.